Tää on Mörköperjantai 100. video. Mä lähden juhlistamaan sitä päiväksi Tukholmaan. Tul sääkin mukaan. Aamu. Mä en ole oikeastaan ajatellut, että mihin mä menisin siellä Tukholmassa. Että mitä siellä kannattaa. Mä soitan Antil. Se on käynyt siellä niin paljon. No hei vaan, se on Mörkö, terve. Kuule, mä ajattelin kysyä sut, kun sä olet käynyt siellä Tukholmassa niin kamalan paljon, että mitä mun kannattaisi siellä tehdä? No hei vaan, mä olen täällä Virossa nyt. Juu, mä tulin tänne kieltä opettelemaan. No, mut kuule, asia on se. Kato, kun mä olen nyt parhaalla laivassa. Mä olen menossa Tukholmaan ja mä ajattelin, kun mä oon päivän, että mihin siellä nyt kannattaisi niin kuin ensisijaisesti mennä, kun sulla on kokemusta niin paljon, niin sano vähän mulle kuin hyvä neuvo. No men vaikka kuule, siellä on semmonen stripparipaikka, semmonen yökerho, se on tuolla Drottninggatanilla. Ei semmosia, kun mä olen ihan vaan päivällä nyt ihan, mä lähden illalla taas pois. Ai jaa, no siinä tapauksessa niin mene tonne Kuninkaanlinnaan, se on kauhean kiva paikka. Joo, viimeksi kun mä kävin siellä, niin toi kuningas Carl Gustaf, hän oli koton just silloin ja hän oli aamutakki päällä takkahuoneessa kuule ja luki Dagens Nyheter, meillä oli oikein mukavaa. Menikö sä ihan vaan juttelemaan sen kanssa tosta noin vaan? Juu, kato, ja mä sanoisin, että kyllä muijien pokaaminenkin on niin vaikea tänä päivänä ja kalliiskin se tulee. Niin hän sanoi, että ei hänellä ainakaan tullut, kun hänkin sai sen saksalaisen muija yhdellä kruunulla, ajattele. Kuin niin? Jaa, no jutellaan toisten lisää. Moi moi. Kato, mun täytyy mennä nyt, kun toi alkoholipuoti aukeaa nyt ihan kohta. Juu, hei. Yhdellä kruunu. Nyt mä tajusin. Tuolta matkalippu. Oho, onpa sokkelo. Gamla saatan. Ei kun staan. Tässä on Kuninkaanlinnan opastaulu. Täällä on aarrekammio. Ilman kun pääsylippu maksaa 160. Onpas siinä komea uniformu. Vägen! Mitä sä mulsiin huudat Yrvägen? Ja sitä paitsi sulla on ihan rumat vaatteet. On tämä linna aika iso rakennus. Mä vaan ajattelen tässä kauhuissani, että kun niillä on näin iso huusholli, että millä se Silvia jaksaa siivota tätä kaikkia? Tartteeks ne välttämättä näin paljon tilaa, kun ei lapsetkaan enää koton? Se Madlenahan muutti sinne Amerikkaan, mutta eikö se muuttanut takaisin sit, kun sanottiin, että hän ei saakaan viikkorahaa, jollei hän tule takaisin Ruotsiin? Tässä on Kustaa 3. huone. Silloin aika komeet noi huonekalut siellä. Ja siinä on sohvinhuone. Täällä on kyllä siistiä. Mä menen katsomaan, jos ne olisi aamiaisella vielä.
Ei, kyllä tämä aamiaishuone näyttää nyt, että tämä on ihan tyhjää. Mihin ne on mahtanut mennä? Jaa, mut kuningas on varmaan työhuone. Ei olekaan. Täällä se on. Mä painan palokello, jos se huomais mut. En mä uskalla. Mä menen niitten makuuhuoneeseen. Siellä ne varma. Ei, kun täälläkin on tyhjä sänky. En mä löydä niitä mistä. Mahtaako ne olla koton ollenkaan, kuningas ja kuningatar? Mä lähden kotiin. Mun olisi tarvinnut soittaa, että ne tietää, että mä olen tulos. Nyt täytyy käydä syömässä, jotta tossa on kivan näköinen paikka. Mä olen koko päivän kulkenut täällä syömät. Ja sit laivaan, että mä kerkin äkkiä kotiin ja pääsen leikkaamaan tämän filmin teille. Vägen!